lukea, tai on sitä aika paljon luettukin, että se on, kun puhuttiin näitä varhaisia, varhaisen eettisen ekologisen ajattelun edustajia myös. Ei nyt välttämättä siinä tekstissä, mutta jos lukee just sen huomispäivän uutisia ja paljon muuta, niin se on tällainen varhainen vihreä. Periaatteessa ainakin design koulussa toimivana ihmisenä ja muotoilututkijana ja ekologisesta ja estetisestä kiinnostuna voi hyvinkin sinne poliisiin kytkeä näin, mutta ei nyt tässä tekstissä sitä syystä tai toisesta tee. Mä silloin kun pari vuotta sitten vähän vierailin tässä luentotarjolla, niin puhuttiin siis muistaakseni vähän, mikä hänen kytkettäessä Morrisiin ja näin ihmisiin on ja totesi vaan, että joo, eiköhän musta kauhean lähtenyt siihen keskusteluun sitten mukaan ylipäätänsä, että ei tällaisia länsimaisen ekologisen ajattelun tai varhaisen vihreitä, niin ei sillä tavalla hirveästi nostunut esiin. Mitäs meillä sitten oli? Meillä oli, tuliko se kämppi seuraavaksi? Oliko sanotaan vielä luonto? Kämppi, luonto, aika kaukana. Niin se on se kämppi. Joo, se on se kämppi. Voisiko ajatella, että se suorastaan on niinku kaunis, että sinne sitä estetistä voimaa niinku kaunis, niin nimenomaan siirtymällä pois luonnosta ja perinteisistä käsitteistä ja saattelee vaikka, kun se puhuu siis sukupuoli-identiteetistä, niin se kämpin näkökulman mukaan arvostettava on just tämä, joka on tavallaan luonnottomia tai sitten Voi hyvin. Ja sitten toisaalta jos miettii sitä, että yritetään löytää nautintoa semmoista massa- tai siis niin kököistä asioista, niin massatuotetuista tuotteista, joista niin arjen maassa sen saa aikaan, mutta kuitenkin ei tarvitse olla silleen käsityönä tehty niin kuin todella kallis asia, josta voi olla sitä, että se nautintoa vaan silloin ollaan Eikö yksin esine viidakossa kai 200 esine valikoissa, mitä itse Sonta luetteli, niin kuitenkin kymmeniä ja kymmeniä, niin eipä siinä ollut auringonlasku tai auringonnousu, ei mahtu sen käynyt valikoima. Kyllä se man-made maailma on siis, joka hänellä siinä on pitkälle. Ei luontoliemeteeksi siis toi Korsmeier. Oletetaan, että man-made ei ole sitten osa luontoa. No sitten joo, niin kuin sanoin, se toinen keskustelu, että jos et onko, miten kartoittaa sitä kohtaa. Okei, Korsmeier, luonto, no Jung kritiikki ei välttämättä. Mitä on tosi maailmassa lähinnä liikutaan. Joo. Eli kaiken itse sillä tavalla, jos kun, siis kun jo tuolta aspektia, eli tämmöistä luonto, mitä Saito pitää esille, niin kyllä siitä, siis kyllähän siitä ihan hyvin voi, vaikka mekin saat ehkä suinko puoleen poimittua, jota luontonäkemystä, niin kyllähän sitä voi varsinkin nykymaailmasta katsottua, vaan ihan samalla tavalla kuin oli joku, kun Korsmeierin kohdalla puhuttiin siitä joku sukupuolinäkökulmasta tai genrenäkökulmasta, jolla että se voi katsoa vanhoja tekstejä, niin totta kai voi tuoda toisetkin silmälasit, eli tarkastella tällaisista luonto- tai ekologia-aspektista, että miten nyt sitten aikaisemmat kirjoittajat ovat huomioineet tai eivät ole huomioineet luontonäkökulmaa, koska se on kuitenkin, niin kuin alussa puhuttiin, niin sellainen asia, joka sitten vaikuttaa tähän sosiaaliseen konstruoitumiseen, jota itse asiassa Saito tässä pitää yllä taikka esille. Ja silloin sen Korsmeierin yhteydessä jonkun verran puheltiin siitä, että tämmöinen sukupuolisidonnainen tai ehkä jossakin taidemallista voisi feministinenkin silmälasi oli se, mitä käytettiin siihen aikaan aika paljon, niin tietysti tämmöinen ekologinen tai luontokysymyksiin keskittyvä näkökulma on se, mitä nyt viime vuoden aikana on aika paljon joka puolella tullut esiin ja jotenkin aika väistämätöntä varmaan on sekin, että myös näitä ympärillä olevia kauneuskysymyksiä niin tänä aikana katsotaan tästä näkökulmasta. Väkisin halutaan liittää siihen ajatteluun, että mitä on kestävä kehitys tai luonnon monimuotoisuus ja tämän kaltaiset kysymykset, mitä saadaan tuossa ottaa esille. Että on se design-keskustelu tai joku kaupunki tai mikä tahansa, mutta se, että ekologinen näkökulma on aika dominoivakin tällä hetkellä eri puolella.
Jos haluaa pitää poliittisesti korrekti kauneuskurssiin, niin täytyy käsitellä sekä genrekysymyksiä että ekologisia kysymyksiä. Että se on välttämätöntä. Miksi me nyt osaatte syrjää jättää? Just, miksi jättää syrjää? Se on ihan tämän päivän aihe, mutta ei välttämättä ollut sitten tuossa aikaisemmin, kun Humein aikana tai muuten, niin ei siis kumpikaan Humein tiedostanut genreajattelua sen kummemmin, eikä välttämättä ekologiaakaan. Tietyt jutut nousee. Ensi viikolla, että siis voitte, kun luette ensi viikolla varten sen Wolfgang Welschin jutun, niin sitäkin voi vähän miettiä luonto bio-näkökulmasta, että ei kannata unohtaa tätä saitoa. Mutta miten sitten se tekee vielä uuden, voimmeko poimia sitä, että jos taistelee sitten saiton tekstin kautta, niin tuliko teille sellainen mielikuva, että saiton mielestä ihminen on, miten se sanoisi, osa luontoa, jos käyttää sellaista, että ihminen on luontokappale muiden joukossa, vai eikö ole? Ihmiset tekevät esineet, jotka samalla on osa luontoa kuin kivet ja puut ja eläimet. Sano vaan. No, en semmoista niin se suoranaisesti ottanut sen kantaa, mutta toisaalta siinä se esittää sitä kritiikkiä koskien vaikka niin noita natiiveja kasveja tai sitten niin muualta tulleita kasveja, niin siinä se just lähtee purkamaan sitten niin tämmöisten omaperäisten kasvien puolustajien argumentteja sieltä kantilta ja kysyä, että onko siellä väliä tosiaan, että kuinka ne siemenet on saapunut sitten vaikka sinne Yhdysvaltoihin. Ja sitten siinä listassa mainitsen kyllä niin kuin esimerkkeinä senkin, että olisi tullut vaikkapa ihmisen tekemissä veneistä, onko joku ihminenhän tarkoituksellisesti tuonut ne siemenet sinne, niin tavallaan siitä mun mielestä voisi ehkä ajatella, että ainakaan saitolle se ei ole itsestään selvää, että ihminen olisi tai ei olisi. Ei ole itsestään selvää, että se ei olisi osa. Mä ehkä tietenkin siirrettä tarvitsen. Ainakaan se raja nyt ei ole hirveän tiukka siinä välillä, mitä ihmisen tekemään, mitä jotain mietitään. Tämä on sen poliitikon vastauksia. Vaalit on lähestymässä. No, se on. 2-3. Jotain kuulija voi olla tyytyväinen. Mutta miten jos ottaisiin aika pikahaastatteluna, niin siis Platon, ihminen osa luontoa vai ei ole, ei nyt totesi, että ei tavallaan tämän, en välitä. Albertilla ei sekään ihmiset ottanut hirveästi, eikä kauheasti kantaa luontoa, ihminen oli kuitenkin luonnon. No, se on luonnon valtias kuitenkin. Luonnon valtias kuitenkin vähintään, joo. Yleispäin. Joo, ihminen käytti luontoa tai hyödynsi luontoa. Morrison siinä, jos nyt hyppii vähän, niin Morrison, jos morrikselee, että se ihminen kun kopioi ja käyttää hyväksi luonnon muotoja, niin onko ihminen kuitenkin luonnon, morrislaista ajatella, luonnon armoilla, luonnon herra, luonnon kaveri. Morrislaista ajateltu. Sä puhut nyt ihan omasta näkökulmasta. Isä nyt morrislaista, että on varmaan vastaus niin. Suurin osa ihmistä ei ainakaan kavereita luonnossa, vaikka pitäisi olla. Mites? Niin voisiko sä ajatella niin, että Morrison mielessä tämä ihminen oli menettänyt tuolta kosketuksessa, jos se on saanut sitä sitten. Joo. Eikä tavallaan sitten se on näin lähtökohtaisesti ajateltu, että ihminen osa luontoa, mutta ihminen menettänyt sen. Joo, se on, jos ajattelee, että Morris lukee enemmän, mikä ettei, toi on ihan... Sulla on tuota ajattelua, että siellä mennään. Semmoinen ikään kuin menneen kulta-ajan paikan, mutta siinä on aina menossa monessa kohdassa. Tämä tietenkin, jos voi käsitellä sitä, on esimerkiksi ilmastovaiheessa. Joo, ja kyllä siis suoraan on huolestunut siitä, miten kaupunki ilma saastuu ja vesistöt saastuu ja kaikki muuta, että käytetään tai toimitaan väärin siinä ympäristössä, joka nyt välillä on tuottava. Sitten jos ajattelee ne muita, jos ajattelee Sontagia ja Dantoa, niin
Me Rantanen ei todella tuossa tekstissä paljon sitä pohdiskele, että on siinä osa luontoa. Mutta mites, jos tätä ajattelee, Saitoa vielä menee eteenpäin, niin, tai koittaa päästä syvemmälle siinä, niin kannustaa tavallaan siihen, että ihminen auttaa luontoa, alistaa, käyttää hyväksi. Tekee luonnosta selvän. Mutta se ainakin loppaa kohden niin tekemään päätelmää siitä tämmöisestä ekologisesta suunnittelusta, niin kyllä se selvästi kannustaa tämmöiseen ekologisesti kestävää toimintaa siinä. Ja me ei just päästy siihen lopputulemaan, että luonto on sosiaalinen konstruktio. Mitäs me sitten niistä konstruktioista suojataan? Sä et päässy. Tää on tietenkin mieltä. Kyllä olin sillä lailla eri mieltä siitä, että eihän se nyt sinänsä niin, luonnon idea siinä hylkää se, vaan puhuu siitä, että kuinka sitä käytetään näissä keskusteluissa. Niin, tai niin kuin muut kuin hän itse puhuu luonnosta, niin silloin siinä haetaan just tämä näkökulman valinta, että se on saanut kohta luonnosta. Kyllähän se nyt puhuu ekologisuudesta esimerkiksi, että kuitenkin varmaan se on sellainen käsite, joka on silleen, jota se käyttää sellaista aika silleen vapaasti ottamatta kantaa se ekologiikkaan, mikä tulee siitä, että jos ei voida määritellä luontoa, niin mitä on sitten ekologisuus. Mun mielestä siitä voisi ehkä päätellä, että hänellä itse vaikka käsitys siitä, mitä luontoa on. Voisin vielä vähän täsmätä sinne oikeastaan, kun se ottaa kantaa, mutta ekologisesti ajattelee, kun se painii ekologiin, siitä se käsittelee, mikä on älyllistä laiskuutta ja epärehellisyyttä, niin se koko ensimmäisen jakson enemmän kuin vuoden jakson. Mutta miten jos sä toteat, että se on aika käynyt epärehellisyyttä tai laiskuutta, tai, niin onko siinä rivien välissä edes ajateltu mitään luontosuhdetta? Sitten jos on, niin kun päästään laiskuudesta eteenpäin, ollaankin ahkelia, niin mihin me päästään? Tämä jäänne teksti, kun sä sanot, että sitten suunnilleen puolet, tai vähän yli puolet tekstistä, että se käsittelee taas ihmisten tai erilaisten ehkä ajatusten tai ajatustapojen suhdetta luontoon ja suhteellisen kriittisen sävyyn. Ja semmoista tavallaan, kun sä puhut niin taas älyllinen laiskuus, niin se on aika suht hyvä luonnehdinta kuitenkin itse siihen. Tai onko se vain tiedon puutetta tai asenteellisuutta tai mitä onkin, että sitä omaa luontosuhdetta ei putsita sillä lailla loppuun asti, niin kuin saitetaan koko aika penää. Ja sitten sanoin esimerkiksi siihen, että se on tosi huono moraalinen tällainen ohjenuora. Mikä? Luonto. Sitä ei tässä käyttää moraalisen suunnanlähteen. Mun mielestä se on joo. No silti, että jos sitten me ollaan tässä ahkeria ja ei olla älyllisesti tyhmiä, niin mitä sitä ekologiselta näkökulmasta mikä se nyt on, mitä tässä pitäisi suojella tai mistä pitäisi huolta? Jos se ei ole näitä vaan poimittuja selektiivisiä tulkintoja luonnosta, vaan selvästi jotain muuta. Mitä se on? Kyllä on samaa mieltä, että on tämmöinen huoli siitä, että meidän pitäisi toimia oikein. Tehdä oikeat ratkaisut. Niin. No, mun mielestä se tekee semmoinen kuva, että niinku, että Saito kyllä olettaa kaikkien tietävän, mikä on niinku, mikä on semmoinen, mikä on se hyvä ekologisuus, mitä tavoiteltaisiin. Ja sehän ei lähde siitä, että missään nimessä, että luonnosta pitäisi ottaa, luonnon toimista pitäisi ottaa mallia siihen, kuinka itse toimitaan, vaan päinvastoin vaan että suojeltaisiin luontoa. Ja mitä se tulee esille, sehän ei halua,